Niin, nyt olisi tämän istuimen kokoamisen vuoro. Laitoin jo tuohon noin jousen ja iskunvalmentajan tämän tapin kiinni. Ja tänne mä laitoin tämän telineen ja jalustan kiinni. Ja kyllä se siitä varmaan pikkuhiljaa eristyy. No niin. Nyt on istun kasassa aika pitkälti, että nyt on vuorossa tämä jousen kiristäminen tänne. Ja me saadaan laittaa tämä pikkuhiljaa tänne paikalle. No niin, nyt on istun paikallansa. Siitä tuli mun mielestä aika hyvä. Takapenkissä on niinku massikan pitää ollakin, eikä mikään IKH:n tympi- ja tarvikeistuin. Tästä sitten taas jatketaan. No hei. Nyt olis sunnuntai. Nyt on oikeastaan sunnuntai iltapäivä jo. Meni tämä päivä äkkiä, kun ne muututtiin siihen kesäaikatauluun. Kesäaika muututtiin, niin mennyt tämä päivä sitten hävyttämän nopea. Tässä innostuttiin katselemaan tämän studion verhon takaa näitä hyllyjä. Täällä on näitä CD- ja DVD-levyjä ja on negatiivia ja kaikkia sellaista. Niin jos saisi vähän niitä hyllyjä tyhjäksi ja turhia tavaroita pois. No, sieltähän löytyy sitten, tältä puoleltakin löytyy näitä musiikki, CD-levyjä. En tiedä mitä nuolet on oikein sitten merkitystä. Sitten sieltä löytyy tällaisia kaiken maailman turhanpäiväisiä CD-levyjä. Siellä on aina kun on tullut kamera, niin on tullut uusi kameran ohjelmistoja ja muita ja mainos. Ja sitten täällä on tällaisia päivityslevyjä ja täällä on näköjään frontpeikkiä ja kaikenlaista yritystelejä ja muuta vastaavaa. Eli kyllähän nuo nyt saa heittää kaikki menemään. Ja sitten täällä on näitä pahvilaatikoita, että aina kun on ostanut kameran tai objektiivin tai jonkun muun, niin siihen on tullut pahvilaatikko ja ne on sitten heitetty tuonne hyllyyn. Ja ei niillä oikeastaan saa mitään käytännön merkitystä. Kyllähän se tietysti se arvo olisi vähän parempi, jos se olisi niin kuin kaikki laatikot näin, mutta mulla ei ole nyt niitä aikomus myydä, niin sillä nyt ei ole suurta merkitystä. Sitten on kassa tyhjiä CD-levykoteloita, niin kyllä nekin joutaa pois. Ja sitten löytyy näitä korppuja. Tässä on ne korput, mitkä mä meinaan nyt ainakin heittää pois. Sitten tuolla on jotakin sellaisia vanhoja, mihin voi olla jotakin kuvia tai muuta säästettävää, niin niitä jätettiin vielä jonkun verran tuonne. Koteloja, jos sattuisi, saisi jostakin masiina, millä saisi testata, saako niitä auki. Joo, täällähän on sitten kaikenlaisia hiirilevyjä ja alueellisia yrityspuhelinluetteloita. Vau, ja sitten on käynnistyslevykkeitä, Windows 95 ja siinä on tulostimen korppua ja täällä on näitä. No, tässä on peltotuki viljelyohjelmiston esiversio 097 vuodelta 95, eli silloin kun EU-hin mentiin, niin mä oon heti
ostin tämän peltotukiohjelmiston, millä mä oon ruvennut tekemään noi viljelysuunnitelmat ja peltoviljelymuistiinpanot sitten täällä peltotuella. Se oli silloin ihan uusi ohjelma, siitä tuli tämä esiversio, millä lähdettiin matkaan. Ja samaten sitten maatalouden veroilmoituksen, niin en, taitaa olla se 95 vuosi, kun mä ensimmäisen veroilmoituksen tein itse tuolla tietokoneella. Täällä on nyt sitten niitä ohjelmistolevykkeitä ja sitten on varmuuskopioita. Ja täällä on vissiin viimeiset varmuuskopiot on otettu korpulle vuonna 2000. Ja sitten se menikin, että tarvittiin ottamaan CD:lle ja tikuille näitä varmuuskopioita. Ja mikähän sitten onkaan se 97 vai mikähän mahtaa olla, kun on viimeiset korput tullut niin kuin päivityksessä näistä ohjelmistoja. Tuossa on ainakin, mä katsoin, että on 8 levykettä ohjelmistopäivityksessä. Elikkä ne rupesi olemaan sitten jo niin suuria nämä hommat, jotta se levyke ei oikein ollut enää käteen. Äkkiä se on niin kuin, äkkiä on mennyt se kehitys eteenpäin. Nämä on nyt tosiaan historia. Ja mä menisin vähän, jotta mä tarttaan tuosta vanhan tietokoneen ja kokeilen näitä, en mä nyt välttämättä näitä, kun niitä toisia, mitä mä säästän, niin voisin vähän kattua, että aukeeko nämä ja toimiiko nämä vielä. Mullahan on täällä näitä kehyslistoja, niin mulla on tämä mun vanha tietokone löytyy sitten täältä Valmiudesta. Sitten kun mä aukaisin tämän, niin mä huomasin, että niin, tämähän on niin uusi, että eihän täällä mitään korppuasemaa ole. Ja sitten mä muistin, että no tämähän onkin niin uusi kone, jotta ei silloin enää korpuulla pelattu. Mutta tämä on ihan hyvässä kunnossa oleva kone, mutta tämä on niin vanhaa tekniikkaa, että täällä ei XP:tä uudempi Windows pyöri ja sillä ei oikein viitti mennä, kun pitäisi mennä verkkoon. Mutta tämä on tosi hyvässä kunnossa. Täällä on muistaakseni vaihdettu justiin uusi SSD-levy ja sitten siellä on kaksi kunnossa olevaa tavallista asemaa, mihinkä saa tallentaa tiedostot. Linuxin tuonne voisi laittaa, mutta Linuxilla mä en tee mitään. Se on siinä vähän sellainen varakoneena. Mulla on siellä sellainen kuvien pelastusohjelma täällä ja sitten jotakin vanhoja kuvia siellä on vielä tallessa. Mutta sillä se nyt ei sitten onnistunutkaan noiden korppujen kattominen. No, sittenhän mä muistin, että mulla on tämä Sitten mä muistan, että mulla on tämä 97 alkuvuodesta ostettu hurja Pentium 166 tuolla varastossa. Ja mä tääkäsin sen tähän ja mä ajattelin, että täältä löytyy vielä tämä korppuasema. Ja totta, mä saisin tällä kokeiltua niitä korppuja, mitä mä meinaan säästää.
Mutta tuota, täältä on se Seemossin patteri tyhjä, eli muistipatteri tyhjä, niin se ei nyt sitten suostunutkaan tarttaamahan. Sitä se ainakin herjaa. Ja sitten mulla hiirikin on vähän kateis, että ei siitä nyt tullutkaan mitään. Ja sitten mä vähän kyllä muistin, kun mä katsoin tätä, että täällä on tämä CD-asema. Ja sitten on vielä tämä DVD-asema. Mun mielestä tuo on DVD-asema. Mutta kumminkin tämä on polttava asema, niin muistaakseni siinä vaiheessa tämä korppuasema otettiin pois käytöstä, kun tämä toinen uutuvainen tuohon laitettiin. Että. Mutta sillä voisi tuo vielä saada toimimaan. Voisi kokeilla, toimiiko ne korput. Tämä on tosiaan silloin, kun mä menin Tampereelle 96 sitä valokuvausta syksyllä opiskelemaan, niin mulla oli silloin, olikohan mulla 386 Windows-tietokone silloin, ja tuota, eihän se sitten riittänyt valokuvien käsittelyyn, mutta mä sitten tämän ihan tammikuulla 97 ostin, ja tässä on Pentium 166 ja keskusmuistia on huimat 64 megaa. Tuossa uusimmassa koneessa on 32 gigaa. Mutta noin korpujen tiedot jäivät sitten toistaiseksi ainakin selvittämättä. Niin sitten mä löydin, tuolta löytyy tuolta hyllystä tämä mun ensimmäinen akkuporakone. Se on tota Ryobin 7,2 voltin kone. Täältä löytyy tällainen kotelo, minkä saa pistää terän. Tässä on istukkaava, löytyy tästä kyljestä. Sitten tuota 10 mm istukka ja sitten tuota 3 momenttia, mistä saa vaihtaa kiristysmomenttia ja sitten vielä toi poraus. Se jäykkää sitten tietysti saa eteen taaksepäin. Ja, mutta tässä ei ole portaatonta nopeuden säätyä. Mutta tämä ei enää puhu mitään. Sitten tässä on oikein pikalaturikin, eli tuota, ei mikään mikään leluvehi sulla. Mulla oli kaksi akkua siihen heti uutena, ja sitten tuota, toinen niistä simahti, ja sitten mä ostin siihen uuden akun, sitten vielä kolmannen, mutta tuntuu, että kun noita tarvikeakkuja ostaa näihin akkukoneisiin, niin ei ne kyllä siinä vaiheessa, kun oma on hiipunut ja sitten kun ostaa tarvikeakun, niin sillä ei kyllä tee yhtään mitään sillä tarvikeakulla. Ja tuota, en tiedä sitten onko täistä toinen tarvikeakku vai, mutta kolme akkua tässä oli paraimmillansa. Mutta tuota niin, tuo kone on nyt sitten lähdössä kiertämään. Mullahan oli tuohon Ryobin sellainen akkulamppu, eli minkä sai panna tuon akun. Niin siitä akkulampusta siinä oli sellainen nivel, niin se nivel meni rikki, että se ei enää yhdistänyt. Niin mä tein siitä sitten, kun mulla on tällainen vanha ilmiaikainen nuija metsi, eli tällainen aika tehokas salamalaite. Silloin kun kuvattiin filmillä, niin tästähän meni aika lailla äkkiä sitten akut tai patterit rikki. Niin mä pistin sen Ryobin tuota niin, sitä akkulampusta, rungosta, tein siihen johdon ja sain panna niin kuin sillä sitten ladata tätä ja käyttää tätä salamaa. Mutta tuota niin,
siinä, kun silloin kun kuvattiin filmillä vielä, niin piti olla sellaisia. Piti olla näitä salamia, eikä ollut oikein akkusalamoita silloin vielä itsellä käytös. Niin mutta siinä vaiheessa oli jo nämä ryöpinakut niin entisiä, että niistä ei kyllä riittänyt oikein hönkä siihen hommaan, jotta sekin jäi aika pian sitten. Mutta se olisi ollut aika hyvä juttu. Tämä oli aika tehokas salama. Alasta tuolla pitkin maita ja mantuja, mutta sittenhän tuli nuo akkusalamat, ensiksi inverteri, että saa tuon sturiosalaman tuonne maastoon ja mihinkä vaan, ja sitten vielä tuota akkusalamat erikseen. Mutta tosiaan nyt tämä ryöpi saa lähteä kiertohon. Ei tämä mikään hyvä kone ollut. Hyvyys riippuu siitä akkuteknologiasta hyvin pitkälti. Nämä vanhat koneet ei akultaansa ole koskaan ollut oikein hyvin. Mulle mä sain sellaisen mustan AEG:n 9,6-volttisen, niin se ei oli tosi vähän käytetty, mutta siitä oli akku aivan sökö, niin ei sillä mitään tehdä. Mutta ryöpit saa nyt meiltä lähteä. Eilen käytiin Vaasassa. Piti meidän tyttärille käydä ostamassa uutta pesukonetta sieltä Vaasasta Powerista. Ja sit käytiin sitten samalla siellä Julas. Se Julas on vähän niin kuin Klaas Olssoni tai sellainen korintarvikeliike. Tuli käytyä ihmettelemässä sen olemassaoloa. Eipä sitten tänne. Sellainen heti kun mentiin sisälle, niin akkukoneita siellä oli kaiken merkkisiä ja kaikenlaisia. Ja oli siellä kaikenlaista vähän erilaista tavaraa, mitä löytyy Motonetista ja Piilteemasta ja puhelosta ja kaikista muista, että jos se olisi lähempänä, niin kyllä sieltäkin varmaan aina joskus tulisi jotakin haettua. No nyt sieltä eilen sitten sieltä jotakin ostettiin, niin sieltä jäi nyt sitten käteen tällaisia katkaisulaikkoja, pikkukone katkaisulaikkoja. Make toolsia. En tiedä, onko nämä hyviä, mutta näitä on tässä kymmenen kappaletta. Mitähän näitä on tässä? Taitaa ainakin 10 kappaletta olla. Ja 125 milliä, 2,2 milliä paksu. Onko tuo nyt sitten reiä halkaa sieltä 22,23 milliä. Mä ostin IKH:lta tällaisen paketin kanssa katkaisulaikkoja, mutta ne oli 2 millin laikkoja. Niin IKH:n akkurällakään niitä ei saa kiinni. Sinne pitäisi laittaa joku prikka sinne väliin. Ne oli liian ohkaisia. Saa nähdä, onko tämä 2,2 millinen nyt sitten sellainen, että sen saisi siihen kiinni. Se vaan, että kun mulla on 3 niitä muuta akkurälläkkää, ainakin 3. Ja pikkurälläkkää on. Johdollista pikkurälläkkää on 3 kappaletta ja sitten on se IKH:n akkurälläkkä. Niin niitä ei millään huittaisi käyttää enää niitä johdollisia koneita. Elikkä aina pitää saada vaihdettua siihen akkukoneeseen se, millä tekee. Se on niin paljon mukavampi käyttää, kun se lähtee niin pehmiästi käyntiin ja saa kierrokset säädettyä. Ja se voi ottaa mihinkä vaan, että sitä tekisi mieli aina käyttää, mutta saa nyt nähdä,
toimiiko nämä nyt sitten siinä. Ei tässä sitten varmaan muuta tällä kertaa, mutta jatkaa tätä siivoamista ja vähän perkaamista. Täällä on hirveä määrä tavaraa. Täällä on sellaista valokuvaroinaa, mitä pitäisi jonkun heittää pois, mutta se heittää pois, niin sitä aina sitten tarvitaan. No, se on nyt kumminkin moi tällä kertaa.